Nå er sykkelen din I veien, Elisabeth, her. Ja. Jeg skal bare flytte sykkelen her. Så. Ja, först må du ta på. Kyllä.
Do you want I take my cap off? No, your cap is okay. Just. Yeah, you can just stand here till I move you. Mä en oo käynyt yli vuoteen tässä, voi olla, että ei voi. Voi olla, että mä en tiedä puoleen tuntia. Siis onhan se outoa katsoa tuota taloa, miettikää, kun mä olin 3 vuotta tuo melkein. Ja nyt joka päivä. Missä talossa? Oot sä ollut eduskuntatalossa? No. Tässä tietty aika menee. Niin, että kun laskee nösämatkat ja noin, niin kyllä siinä yli 12 tuntia meni. Joo. Tää on ihan, muistan, että tässä kohdassa niin joskus maalattiin jotain, käveltiin ohi, mitä tässä oli jotain autojuhlia. Käsin oli jo näistä paikassa. Joo, käytiin ohi menen duunaan, että olisi tosiaan kyllä.